Me lähdetään siitä, että pitää lähteä ulos EU:sta ja Brexit-puolue on perustettu Britanniaa. Ja ne nimenomaan pyrkii siihen, että varmistaa, että Britannia tässä lähtee ulos EU:sta. Eli mahdollisesti oltaisiin sitten samassa ryhmässä kuin heti, koska se lähtökohta on se, että ulos EU:sta. Se on Trumpin. Saksan ja Hollannin elämäkäspuolen mepit on tällä hetkellä